Ja seuraavana tulee siis objektin vartiointi, jossa koiran täytyy itsenäisesti vartioida objektia ja estää maalimiesten yritykset varastaa tämä objekti. Okei. Täällä on semmoinen vassaili. Kuitenkin hyvin lähellä kokoilla Itsenäisesti irrottaa kurssia objektia. osa kohdista päästään ihan mahdollinen osa helpoja aikaisemmin. Okay. Kyllä se kävi niin. Ottiko se niinku toisen oppisen tuon pikkupiiloon? Ja pientä saattaa niin koko häytään. Sillä on vielä mahdollisuus. Niin, koska nythän tulee säännä. Mutta nythän toi sää menee ottaa. Mitäs nyt? Tällä kertaa alussa valitettavasti erehtynyt. Voi voi.